Moikka taas kaikille, Noora täällä. Nyt olisi vuorossa arvontavideon toinen osa, eli YouTubessa mulle tuli yli 1000 tilaajaa täyteen, joten sen kunniaksi järjestin arvontavideon, se oli pari videoa ennen tätä. Ja tässä on mulla nyt sitten kulhossa näin monta arvonnan osallistujaa, tuli reilu parikymmentä. Ja nyt sitten täältä minä toimin onnettarena ja nostan sitten voittajan, joka voittaa sen pienen maalauksen, jonka mä voisin itse asiassa hakea tähän. Pieni hetki. Tämän pienen maalauksen saa sitten arvonnan voittaja. Mutta eiköhän mennä suoraan asiaan. Mä nostan täältä yhden lapun. Täällä on teidän kaikkien osallistujien nimet. Mä oon kirjoittanut tänne käsin, koska tykkään tehdä käsillä kaikkea. Niin, aloitetaan. Arvonnan voittaja on Tuuli Vallinoja. Onnea Tuulille, sulle lähtee nyt sitten tämä pieni maalaus kotiin kehyksien kanssa. Mä en oikein tuntunut löytävän YouTubesta mitään järkevää yksityisviesti-chattia tai mitään sellaista, niin mä kommentoin siihen edelliseen videoon, mihin te olette kaikki osallistunut, niin Tuulille ja laitan sähköpostiosoitteeni sinne, niin pyydän sitten Tuulia kertomaan siinä oman postiosoitteensa, mihin sitten lähetän tämän maalauksen. Onnea vielä Tuulille ja kiitos kaikille, jotka osallistuitte arvontaan. Me nähdään sitten ensi viikolla keskiviikkona uuden videon parissa. Moikka moi!